Moikka kaikille, mun nimi on Vera. Hey, this is Justin behind the camera. Ja tänään me ollaan Amerikassa. Tässä videossa mä halusin kertoa muutamia sellaisia juttuja, jotka on täällä vähän erilaisia kuin Suomessa ja mihin ehkä kannattaa varautua, jos lähtee matkustaa tänne. Mistä mä tykkään täällä verrattaen tiettyihin juttuihin Suomessa. Ehkä muutamia sellaisia asioita, jotka on erilaisia, mutta ei ehkä silleen mun mielestä hyvällä tavalla. Mutta tervetuloa katsomaan. Matka alkoi Helsingin kentältä. Mä oikein tykkään näistä aamulennoista, mutta edullisin vaihtoehto oli lähtö 6 aikaan. Eli kentällä pitää olla 2 tuntia aikaisemmin. Matka on pitkä ja vaikka koneessa onkin leffoja, niin me otetaan silti aina omaa tekemistä myös. Pariisin kentällä oli paljon tällaisia ranskalaisia merkkiliikkeitä. Ja sitten siellä oli myös PS5. Ja sitten joku soitti myös flyygeliä siellä. Sitten oli boardingi 8 tunnin jenkkilennolle. Mun mielestä lentokoneen ruuat on aina ollut ihan hyviä, mutta meillä on myös mukana aina protskupatukoita, nuudeleita tai vaikka puuroa. Laskeuduttiin sitten tosiaan 7 aikaan illalla ja täällä kun on talvi, niin on jo aika pimeetä. Ja sitten me alettiin ajaa tonne Hollisteriin päin. Meillä Suomessa on aika tavallista, että joka paikassa kun sä ajat, no melkein joka paikassa, paitsi sitten tietysti jos menee pidempiä matkoja, niin on valot, kun ajaa maantietä. Mutta täällä, no mä voin näyttää, miltä tää näyttää, kun ajaa niin yöllä. Pelkästään tien sivuissa on tollasia pisteitä. Ja täällä sattuu tosi paljon peurakolareita, koska tuolta voi tulla ihan mistä tahansa peuroja. Ja tää on siis Orion I-95 I-95, niinku E95, eli itäinen 95-tie, joka on niinku oikeesti siis iso motari. Ihan siis moni satoja kilsoja voi olla, ettei ole valoja. Now that's what I'm talking about. Mä syön usein aamuisin tällaista maissipuuroa. Tää on nimeltään Grits. Ja se paketti on tällainen. Näitä on montaa eri laatua, mutta nämä on niinku, mä tykkään näistä kaikista eniten. Toinen yksi mun suosikkituotteista on barbecue, joka tulee tämmöisessä rasiassa. Ja aika moni on tosiaan siis tarkka täällä siitä, että kuinka paljon esimerkiksi heidän barbecuehen tulee etikkaa. Eri alueiden barbecuehen tulee eri määrä etikkaa. Osa laittaa sitä enemmän, osa laittaa vähemmän ja osa laittaa ruskeat sokeria ja bla bla. Ja se on niinku iso juttu täällä. Pohjois-Karoliinassa, eli täällä mistä me ollaan, niin laittaa paljon etikkaa. Ja mun mielestä se on aika jees. Täällä on tämmösiä ruokakomeroita ihmisillä, missä on ihan sikana kaikkea ruokaa. Ja sit just säilykkeitä. On aika tavallista varautua vähän niinku ns. Pahan päivän varalle. On aika yleisiä merkkejä on Campbell's, Hunt's, Nestleen omat tuotteet ja sitten Great Value, joka on Walmart brand. Vaikka minkälaisia uusia perunoitakin löytyy ja sitten just sitä etikkaa. Ja sitten muroja on ihan hirveästi kaikkia erilaisia. Cheeriosit on kaikki täällä, toisin kuin Suomessa, niin nämä on gluteenittomia. Täällä käytetään aika paljon just maissia kaikessa, missä meillä käytetään niinku vehnää. I declare bankruptcy! Täällä kannattaa myös varautua siihen, että aika paljon aikaa menee autolla ajamiseen, kuten esimerkiksi nyt. Ollaan menossa mun miehen siskon luo ja sinne on lyhyt matka, joka on tunnin. Ja se on aika normisen lyhyt matka. Jos ulos menee, niin ajokortilla ei pääse juhlimaan, eli pitää olla passi mukana. Nyt kello on uuden vuoden aatto, joten me ollaan lähdössä todennäköisesti juhliin uutta vuotta. Ja tosiaan lähimpään bilepaikkaankin tunnin ajomatka olla passi mukana, koska he eivät kelpuuta sisäänpääsyyn ulkomaisia ajokortteja. Ainakaan kaikissa osavaltioissa ja ainakaan täällä. Aika tämmönen tavallinen nopeus täällä. Noin 70 mailia, 60-80 mailia tunnissa. Vissiin 130. Korjataan, jos ei mennyt ihan oikein. Aika nopeasti mennään. Se ei vaan tunnu täällä niin nopealta, koska nämä tiet on aika paljon leveämpiä ja isompia. Vaikka tässäkin on vaan 2 kaistaa. Niin. Ja Pohjois-Karoliinassa tosiaan näyttää ainakin talvisin tosi paljon Suomelta, koska täällä on näitä havupuita jonkun verran. Lehtipuut on tietysti kaljuja, mutta aika paljon on niinku havupuuta ja tällaista matalaa. Ja näitä trimmataan siis helikopterilla, näitä puita. Eli tuolta
Ja tuolta ajetaan helikopterilla ja trimmataan. Ja jos täältä menee sähköpiuhoja tuolta välistä, leikataan niinku puut puoliksi. Mä voin kuvata, jos mä näen niitä. Me käydään usein täällä bensa-asemalla ostamassa vähän matkaevästä ja täältä paikallisilta bensa-asemilta saa melkein kaikkea. Viiniä, erilaisia ruoka-annoksia, vaatteita, hattuja ja tämmösiä kaikkia. Me ostettiin esimerkiksi vitamiinivettä, teetä eli sweet teatä, jota juodaan täällä aika paljon. Ja bensojen hinnat on $2.89 per gallona. Ja gallona on noin 3 litraa, eli aika paljon matalampi bensan hinta. Tosin bensiini onkin mitä ne on? 87, 89 ja 93 ja 98. Että ja matka jatkuu taas. Tässä on vähän makeata teetä, Vitamin Well, myös Suomesta. Käsittääkseni tää on sama merkki ehkä, tai sit se on vaan saman näköinen tuo logo. Juoma ihan hyvän makuinen, mutta vähän semmonen maku vähän esanssinen. Ja vain 100 kaloria per pullo. Wow! Aika tavallista, että on tällaisia ostoskeskuksessa. Ja tässä me käytiin tällaisessa pienemmässä päivittäistavarakaupassa, ja kuten näkyy, niin valikoima on tosi laaja verrattuna Suomeen, eli täältä sai melkeinpä ihan kaikkea. Ja tässä on paikallisessa vaatekaupassa, jossa oli rekrytointi-ilmoitus, ja korttien antaminen on tosi tärkeää, varsinkin jos on jotain juhlia. Kaikissa ostoskeskuksissa on melkein vessat, jotka on aina Just kerroin siitä, miten täällä on kaikki isompaa, niin tässä on ravintolasta saatu margarita ja tässä on mun käsi niin kuin vertaukseksi. Se käsi on tällainen. Tää on niin kuin 2 kertaa isompi kuin mun käsi täällä sitten. Hyvä on. Kassit ei kaupoissa ikinä maksa ekstraa. Eli aina joka kaupasta saa kassin mukaan ihan ilmatteeksi. Tuli nyt tässä mieleen, että voisin samalla vähän näyttää ehkä asioiden hintoja täällä, nyt kun ollaan käyty shoppailemassa. Mä kerkäsin pari juttua jo niinku avata. No esimerkiksi mä ostin hiiren, langattoman hiiren, ja tää oli 5,99. Ja sitten täällä tulee aina semmonen niinku sales tax tähän mukaan. Silleen aika edullinen. Mä oon ollut aikaisemmin, niin nykyään niinku hommat oikeasti kallistunut aika huomattavasti. No mä kerkäsin jo avaan nää, mut alusvaatteita, ja nää on Steve Maddenin, ja nää oli 6,99. Tää oli 4,99. Tää on siis tällaista kahvisiirappia. French Toast Flavor. 2 tämmöstä partaterää, $2,99. Mun mielestä oli niin suloinen, että mulla oli pakko ostaa tää. Mun mies osti hupparin. Tää oli 16,99. Sitten Calvin Kleinei. Suomessa suhteellisen kallis merkki. $9. Sitten TJ Maxx. En usein käy TJ Maxxissa, mä käyn enemmän Rossissa. Tosiaan nostin itselleni uuden matkailurepun. Tää on siis tällaista niinku pehmeetä soppatakin tuntunen vähän. Two Ways to Wear. Happily Grey. Joku tällainen brändi. $29. Tämän kokoisesta repusta, mihin mahtuu siis läppäri. Täällä on ihan sika hyvän tuoksusia. Kaikki nämä tällaiset pyykinpesujauhe. Toasted vanilla. Silleen, että voi kun saisikin Suomesta niin hyvän tuoksusia. Sitten yöpöksyt. Nämä on ihan sikapehmeet. Nämä on ilmeisesti ihan Peanuts, niin kuin siis brändivaatetusta. $13. Ja täällä on taas tätä, kun laitetaan pussin sisälle pussi. Tämäkin on pitänyt laittaa solmuun, en tiedä solmistutaan siinä kassalla. Mä en tiedä mitä French Madeleine on. Nämä on ilmeisesti siis jotain kakkua, mutta nämä oli gluteenittomia. Ja täällä on yllättävän paljon gluteenittomia tuotteita. Siis mä ajattelin, ensimmäisen kerran mä tulin Jenkkeihin vuonna 2017. Mä ajattelin, että täällä on mitään gluteenitonta ja mä en saa mistään mitään syötävää. True, täällä on aika paljonkin kaikkea gluteenitonta. Tuolla. 4,99. Vanilla Bean Macaroons. Tääkin oli gluteeniton. Oli ihan sika hyvän näköisiä. Mä en tiedä mitä nämä on. En ole koskaan syönyt. 3,99. Sitten
Täällä oli ihania paletteja TJ Maxxissa. Näitä on siis varmasti muuallakin. Mutta tää on ilmeisesti siis jostain animesta. Ja täälläkin oli hintaa 8 €. Katsotaan saanko mä tän pois täältä. Mun mielestä nämä oli tosi käytettäviä sävyjä kaikki. Tää merkki on Rude. Sikasulasia. Siis nää on semmosia pieniä. Saman brändin paletti. 6 $. Tän näköinen. Tässäkin on tää suojakalvo ihan päällä. Mä en tiedä miksi nää oli alennettu. Ehkä ne on menossa pois mallistosta. Peili on. Tässä on kissa. Mun mielestä on niin sikasuloinen. Sitten täällä oli vielä pöksyt. Tällaiset pehmopöksyt. Toiset. Mutta nämä on siis aivan sairaan pehmeitä. Ja mä ostan täältä aina nämä kaikki ja sitten mä vaan roudaan niitä aina Suomeen. No sitten Elf Power Grip Primer. Nämä on täällä 10. Mä ostin 2 näitä. Sitten täällä on tosi paljon näitä wipeseja, koska amerikkalaiset tykkää siitä, että asiat on mahdollisimman yksinkertaisia ja helppoja. Lukeekohan näissä hintaa? No on se jotain $1 verran ollut. Mutta tällaisia niinku desinfiointiliinoja. Sitten mä ostan täältä deodorantteja, koska täällä on ihan sika hyviä tuoksuja. Tropical Paradise. Suave. Merkki. Tosiaan tuoksuu siis pinakoladalta. Todella jees. Tää oli Brazilian Mist. Vähän sellainen kookostyyppinen. Mutta siis mä en oo ikinä nähnyt tän väristä deodoranttia. $1.25. Kaikki tämmöiset kosmetiikkatuotteet verrattuna Suomeen. Mutta sitten toki näissä on sales tax vielä päälle. 20 senttiä suurin piirtein per tuote. Riippuu vähän mitä sä ostat. Ja vitamiinit ja mineraalit, niitä mä näytin jossain vaiheessa jo aikaisemminkin. Mutta mä ostin siis tällaisia, kuulemma viinietikkaa on ihmiselle hyvästä. Tällaisia jotain, missä on C-vitamiinia ja viinietikkaa. Niin nämä oli siis todella hyviä. Yksi mitä voin noihin sanoa on myös se, että Amerikassa saa yhä mainostaa tupakkatuotteita ja niistä saa antaa myös alennuksia. Ja se ei taas ole Suomessa sallittua. Esimerkiksi tossa näkyy. Tossa ja tossa ja tossa. He's got an audience now. He's like,